Joel, Norja-peli ensimmäinen paketissa, millainen peli oli noin kokonaisuutena? Aika tasaista vääntöä, että kova kamppailupeli, että Norja pisti siinä kyllä niinku koville, että oli pieni kaukalo, niin se korostui entistä enemmän se, että siinä sai niinku nuhjata kyllä ihan koko matsi. No sulle ura ensimmäinen maali maajoukkueessa on tietysti varmaan aina ikin muistunut. On tietysti, että oli pakko tyynesti sivaltaa jo vähän kauempaa, ettei tuu semmoista klassista sörtsyä sitten, kun oot yksin läpi tyhjän maali. No nyt Kokkolassa heti uudestaan sitten Norja, millaista peliä odotat ja tuleeko heti toka? No varmasti tulee samanlainen matsi, että päästään nopeasti ottaa uudestaan yhteen, niin mä luulen, että kamppaillaan ihan yhtä kovaa kuin tänäänkin. Maaleista nyt en osaa sanoa, se riippuu, että miten stretchi suostunut laittaa. Se nähdään kohta. Kiitos Joel. Kiitos.